semmoista vihamiestä ole olemassakaan, kenen niin toivoisin vastaavaa hommaa. Turhan rankka kokemus kaikille. Se oli se epäusko oli päällimmäisin siinä asiassa, että ei voinut käsittää, että ne lähtisi tuollaan niin yhtäkkiä ilmoittamatta kellekään mitään. Että. Ja sitten niin odottelin vaan, että pari-kolme päivää, että kyllä se varmasti ilmestyy takaisin jostain. Että. Mutta näin kun ei käynyt ja aikaa kului 9 vuotta, niin siinä kerki kuvittelemaan ja sitten miettimään asioita. Että. Ja kyllähän tämä, niin kuin tämä jälkimmäinen vaihtoehto, että on vesistöön ajautunut, kyllä se niin kuin koko ajan niin kuin vaan niin kuin vankemmaksi tuli. Tässä on jo semmoiset Jussin muistovaaput. Saaralla Jussi lähetti postissa, nämä tulee tämän vuoden puolella. Ja nämä on niin kuin Adidaksen painitrikoon väreillä tehty. Tässä on siniset ja punaiset vaaput. Ja nämä tulee pysymään tuossa palkintokaapissa. Näin en lähde uimaan kertaakaan. Kiitos Jussi. Kyllähän se oli niin kuin intohimoinen urheilija. Harrasti metsästystä, kalastusta, painemista. Ja sitten jos lyötiin sukset jalkaan, niin oli hyvä hiihdossa. Ja semmoinen äärimmäisen kilpailuhenkinen joka asiassa. Että. Ja sitten niin kuin semmoinen kovatahtoinen kaveri, että niin jos tuli oikein tiukka paikka, niin se olisi mennyt vaikka läpi harmaan kiven, niin kuin sanotaan. Että. Jussi oli kuollessaan 18-vuotias ja eli semmoiseen elämän, että vaikka ihminen eläisi 80 tai 90-vuotiaaksi, niin tuskin kerkii kokemaan samanlaisia asioita kuin Jussi kerkisi kokemaan tuossa pienessä hetkessä, minkä se täällä oli. Että. Eli kyllä ihan täysillä ja lähti täältä täysillä. Kun se puhelu aamusta tuli, niin mä emännälle sanoin, että nyt ei täällä kaikki ihan kohdillaan olla, kun poliisi soittaa tähän aikaan. Ja sitten oli sillä tavalla, että menin ulos tuohon juttelemaan sitten ja poliisi kertoi sitten, että auto on löytynyt vesistöstä ja siellä on vainaja sisällä. Mutta siinä vaiheessa ei voitu niinku vielä tietää, että se Jussi on. Me käytiin seuraavana viikonloppuna niin siellä paikan päällä ja siellä oli poliisi paikalla ja se sitten kertoi meille, että Jussin kädessä on semmoinen koru ollut. Ja sen korun perusteella mä olin 100% varma, että se on Jussi. Käytiin laskee seppele sinne veteen ja pistää kynttilät siihen rannalle, niin kyllä se oli semmoinen hetki justiin, että huomasi, että niin nyt tästä lähtee vähän toisenlainen aikakausi käyntiin. Ja se helpotus oli koko perheelle ihan älyttömän suuri. Mä oon niin iso hatunnoston velkaa näille veljeksille yhäkin ja sitten se kiitos siitä, että löysivät Jussin, että se oli varmaan ihan viimeisiä hetkiä, että sanotaan näin, että varmasti ehkä enää tulevana kesänä niin se olisi hautautunut se auto niin syvälle, että ei varmasti olisi enää löydetty. Tässä on koulukuva. Sitten tässä on, kun käytiin tuolla Evolla kalastelemassa kirjolohia, niin sieltä on mökiltä kuva. Alkuun oli sillä, että ihmiset vähän niin kuin tavallaan meni karkuun. Ei tullut keskustelemaan tai juttelemaan. Piti tätä asiaa niin kuin jotenkin tapuna. Mistä mä oon saanut itse avun, niin on se, että mä oon puhunut tässä paljon julkisuudesta. Sen takia justiin se on helpottanut mua. Ja sitten sen jälkeen moni ihminen, kun on lukenut mun juttuja, niin ne ihan rohkeasti tulee tuolla kaupassa tai harrastuksessa ottaa yhteyttä. Ja toivottavasti on pystynyt auttamaan muutamia henkilöitä ainakin, että on helpompi käsitellä asioita sitten eteenpäin. Että. Jussin löytymisen jälkeen mä menin hakemaan Jussille hautapaikkaa tuosta Riihimäen
hautausmaalta ja siinä oli avattu semmoinen uusi urnahautapaikka sitten ja käveltiin tämän seurakunnan henkilön kanssa sitten siihen paikan päälle ja se esitteli tätä paikkaa mulle sitten siinä, että yleensä ketään ihminen niin ei ota mistään päädyistä paikkaa, että aina siitä keskeltä, niin mä sanoin, että niin, että meidän Jussi ei ole koskaan semmoinen kaveri, että se olisi halunnut olla kakkonen tai kolmonen, että se halusi olla aina ykkönen, että mä otan tämän ensimmäisen paikan. Kaikki nuo Jussin syntymäpäivät, joulut, kaikki muut tapahtumat justiin, mitkä meidän perheessä on tosi tärkeitä, niin kun ei ollut paikkaa, mihinkä viedä kynttilöitä tai käydä muistelemassa. Tai nyt kun on hautapaikka ja kivi siinä, niin on helppo syntymäpäivänä ja jouluna niin käydä viemässä kynttilät ja käydä muistelemassa. Tämä mahdollisuus oli 9 vuotta pois kokonaan. Ei varmaan ole päivää, milloin Jussi ei kävisi sun mielessä tavalla tai toisella. Ei ole.